Hyvää maanantai-aamaa, luokka. Ottakas kirjat esille, niin aloitetaan tämä virkistävä tunti. Kivi, paperi, sakset. Sä miekö mä voin... Jokaisesta meistä tulee olemaan tällaisia. Mitä vittua mä selin? Muistatko sun meidän äiti teki sitä perunamuusia ja lihapullia? Meidän äiti. Muistatko mitä mun edes piti vittu sanoa? Muistatko kun mun äiti teki... Vittu. Muistatko meidän... Näin. Muistatko sun meidän... Vittuun Ville. Sori. Mikä tuo on? Tää on mun puhelin. Ostin 40 vuotta sitten, oli tarjouksessa. Mikä tuo on? Mä olin sanomassa puhetta. Mikä tuo on? Se on mun kamera. Ostin 40 vuotta sitten, oli tarjouksessa kuule. Filmikamera. Niin. En näin. Pomo pisti... Pomo pisti yli tuo. Hyvää huomenta, luokka. Mitäs tänään? Hyvää huomenta, luokka. Ottakaa kirjat esille. Hyvää huomenta, luokka. Haistakaa vittu. Hyvää maanantai-aamua, oppilaat. Toi oli hyvä. Hyvää maanantai-aamua, oppilaat. Ottakaa kirjat esille, niin voidaan aloittaa tämä vitun paska tunti. No nyt sulta. Nytkö? Joo. Kuvaksi nyt? Kuvaa. Nyt vielä. Ville. On aika. Ai. Sä pidät liian vähän aikaa perheen kanssa. Ei tullut kunnolla. Voi, miksi mä saa tuo? Oh. Joku kamera vittu ei. On. Päärynä. Ei vittu. Mulla oli äsken. Okei nyt. Päärynä, likainen, ravitseva uudestaan. Päärynä, poro, hirvi, kangas. Vittu. Vittu Ville. Oikeesti mä raiskaan sut siihen tuolille nyt. Skantaa katkaravut suolla. Vittu. Yrität katkaravut suolla. Vittu mä sanon. Milloin mikä orgasmi tuo? No milloin viimeksi oot ollut poikies kanssa? Poikas kanssa. Poikies kanssa. Sä et tarvi Ville.
Lopettakaa nyt! Ei pysty. Nyt on aika. Aloitetaan kohteisiin. Päästä salattamaan rotkilla. Rauhoittukaas nyt vähän. Hei. Ei ollut niin. Hei, mikä sieltä tapahtuu? Hei, mikä tämä? Mitä? Kuka heitti? Kuka? Ja mikä sieltä lentää, hä? Joo. Ajaa, kato, tervettä sitä pitääkin. Tää vittu autossa on muuten. Poikien kanssa tästä niinku oikein kunnolla. Joo, sori, no joo, terve, kattellaan, pitää tästä lähteä, mulla on käppäri päällä. Mitäs mentäis tänään kuule? Minne vittu? Jokaisen lapsen unelma anna. Analyppi. Gynekologi! Mitä? Mä ainakin... No mikä? Sano mitä siitä? Jaakko! Ai perkele! Mikä vittu teillä? Jaakko! Poika tarvitsee isänsä. Kyllä minä sen tiedän. Nyt näytät tiedän. Kyllä minun pitäisi tietää, mutta kun olet homo. Mä oon kuullut siis... Jaa. Mä oon kuullut... No mikä? No mutta! Niin, mitenkäs tää? Ei vittu. Virheefekti naula. No, ei vittu. No vittu! No, mutta... Sikin muu. Eiks tätä pitää laittaa sinne? En mä tiedä. No mut kysy opettajalta. En mä osaa. No, mä kysyin viimeksi. No mutta... En osaa kysyä opettajalta. Iskä! Tiedätkö? Iskä! Että Opelikin on auto! Että Opelikin on auto! Iskä! Vittu, pitää pieni. Että Opelikin on auto! Ja vittu tälle. Mitä